ja tervetuloa seuraamaan taas uutta vlogia täältä Texasista. Tänään on lauantai ja meillä oli just hirveä kokemus meidän ruokaostosten kanssa, koska me oltiin siis hakemassa meidän ruokaostoksia ja niin oli miljoonaa muutakin, joten me ei millään meinattu saada sellaista parkkipaikkaa, mistä ne ruokaostokset haetaan, koska ne oli kaikki täynnä ja aina kun joku lähti, niin sitten joku muu otti sen paikan. Me vaan ajettiin siellä parkkipaikalla sellaista ympyrää, ties kuinka kauan, mutta sitten lopulta me vihdoin oltiin onnekkaita ja saatiin parkkipaikka. Me jo meinattiin tehdä silleen, että me vaan parkkeerataan jonnekin ja sitten tyyliin soitetaan, että voidaanko mennä hakemaan ne ostokset sieltä sisältä, koska sille me tehtiin kerran, kun siellä oli hirveä kaos. Mutta onneksi saatiin paikka ja nyt on taas kaapit vähän täydempänä ruokaa. Ja me ollaan nyt seuraavaksi lähdössä pyörälenkille, koska meillä on pitkään aikaan käyty yhdessä pyörälenkillä ja tänään on aivan täydellinen ilma siihen, koska täällä on tosi tämmönen ihana keväinen sää, ei ole liian kuuma, mutta ei ole myöskään mikään kylmä sää, joten joo. Tuli vaan tänään aamulla mieleen, että me ei ole pitkään aikaan pyöräilty sinne metsän keskelle, missä me joskus kauan sitten käytiin. Mä kuvasin silloin vlogiikin. Se paikka on kyllä ehkä vähän pelottava myös. Varsinkin kun mä näin silloin kerran sen jonkun, onko se nyt peura vai kauris, mut näin sen silleen superläheltä. Jotenkin sen jälkeen mulla on ollut vähän creepy fiilis siitä, mutta tekee silti mieli mennä sinne. Austin täällä valmistelee meidän pyöriä. Molempien pyöriin piti pumpata lisää ilmaa. Mä laitoin just mun naamaan ihan sikana aurinkorasvaa, mutta siis, jos te muistatte, kun mä puhuin siitä, että mun naama tyyliin palo mystisesti, niin musta tuntuu ehkä sittenkin, että ehkä se ei sittenkään palannut, koska mä oon käyttänyt sitä niin kun ihon epäpuhtauksiin tarkoitettua rasva-asiaa, niin musta tuntuu, että se vaan niin kun kuori mun naamaa, ja sen takia mun naama oli silleen vähän punainen. Ja näin, koska mulle kävi se sama juttu, kun mä tyyliin makasin vaan kipeänä kotona, joten ei ole mitään mahdollisuutta, että mun naama olisi palannut. Joten mä ainakin toivon, että tää on se keissi. Nyt me ollaan täällä luonnon keskellä. Pysähdyttiin hetkeksi aikaa tässä matkalla. Oh, it's someone coming. Oh, not there. Mä en tiedä miltä tää näyttää tässä kamerassa, mutta luonnossa tää näyttää niin nätiltä. Aa, puppi. What the hell that? Is that? That sounds like a ginormous bird. Oh my god, if I fell in there. Alligator would come and eat me. Maybe when I move a little bit more up. Okay. Okay, hold on. Please don't hurt yourself. I could never do that. Although I don't think my bike is also meant for that. Joka kerta kun joku liikkuu tuolla pusikossa, niin mulla menee kylmät väreet. Me tultiin äsken kotiin, oli kyllä tosi hyvä pyörälenkki ja ihan täydellinen sää siihen, niin kuin mä taisin jo sanoakin. Ei nähty tällä kertaa mitään petoja siellä metsissä, mutta oli ihanaa. Siellä oli paljon perhosia ja kukkasia ja kaikkea. Muutenkin tosi nättiä. Nyt meillä molemmilla on ihan hirveen nälkä, joten arvokkaas mitä meillä on tänään ruokana. Meillä on ruokana hotdogkeja. Musta tuntuu, että mä en edes enää voi sanoa, että tää mun hotdog-himo on jotenkin outoa, koska nyt mä oon jo tässä menneen vuoden varrella sen verran monta kertaa himoinut randomisti hotdogkeja, joten mä en voi enää kutsua sitä randomiksi, vaan se on vaan hotdog-himo. Eli meillä on täällä näitä sämpylöitä, sit löytyy nakkeroisia, sit löytyy
mä otin jonkun tämmösen valmiin setin, missä on tyyliä paprikoita ja sipuleita. Sitten suolakurkkuu. Mä oletan, että tää on suolakurkkuu. Sitten on juustoa ja näin. Ai niin, sit meillä on vielä ketsuppia tuolla ja näin, mutta mä alan nyt laittaa niitä tänne grilliin. Ja Earl on siinä. Ai baby, did you miss mommy? You missed mommy, huh? I missed you too. Mama always misses you. You think this look good? Mm-hmm. Kattokaa, tää näyttää aivan sairaan herkulliselta. A little bit more salt. Oh my god. My life is falling apart. Tää on nyt mun toinen, ja mä tykkään siitä itse asiassa, kun mä laitoin nää koko hotdogit tonne leipägrilliin, niin tästä leivästä oli vähän tämmönen rapsakka. Et se ei oo ihan sellaista niinku pullamössöä. Joten toimii, kun eka mä ajattelin, että mä jotenkin ajatuksessani vaan laitoin ne sinne kokonaisena täällä leivän sisällä, ja mä ajattelin, että se oli virhe, mutta turns out, siitä tulikin aika hyvää. Mä tulin koirien kanssa tähän meidän pihalle hengaamaan. Täytyy sanoa, että musta tuntui, että tuon ruoan kanssa kävi semmonen klassinen tilanne, että mulla oli niin hirveä nälkä, että sitten kun mä söin vihdoinkin, niin mä söin sitten vähän liikaa ja nyt mulla on vähän huono olo. Ei nyt mitenkään super huono olo, mutta vähän semmonen tuntee, että tuli syötyä vähän yli. Mä oikeasti toivon, että tänä keväänä tää meidän nurmikko kasvaisi takaisin. Tuolta kyllä tulee maasta tollasia pikku nurmikkoasioita, joten ehkä meillä on toivoa. Mä yritin yksi päivä kastella niitä, että ne sais vähän potkua siitä. Mä yritin lohduttaa itteeni sillä, tai siis oon yrittänyt lohduttaa itteeni sillä, että tää aurinko, ilta-aurinko, mikä paistaa tähän meidän pihalle kesällä, on niin kuuma, että se polttaa ihan kokonaan ton nurmikon, ja sitten kun on niinku talvikausi ja sataa joskus ihan sairaasti vettä, niin tää meidän pihatyyli tulvii, joten vaikka me oltais kuinka hyvin yritetty huoltaa tätä nurmikkoa, niin se olisi todennäköisesti silti mennyt pilalle. Molli. Oh my god. Me saatiin Austinista seuraa. Mutta tämä poika meinas mennä tuonne kaivan kuoppaa nurkkaan. Bless you, baby! Huomenta! Tänään on sunnuntai-aamu, eli seuraavan päivän aamu. Me ollaan tässä syöty aamiaista. Ja yritetty päämme puhkiin miettiä, että mitä me voitais tänään tehdä, miten me voitais nautiskella kunnolla tästä sunnuntai-päivästä. Ja kun on niin ihan sää ja Austinillakin on nyt just 3 päivää vapaata ja näin, niin olisi kiva tehdä tänään jotain. Mut me ei vaan yksinkertaisesti saada päähämme nyt, että mitä me haluttais tänään tehdä. Ja vaikka varmasti tässä meidänkin lähistöllä on paljon kaikkea, että mitä voi tehdä ihan ilman lapsiakin, niin musta tuntuu, että aina kun mä googletan, että mitä tekemistä meidän läheltä löytyy, niin ne on kaikki just jotain lasten leikkipaikkoja tai jotain tämmösiä, mihin me nyt ei tälleen ilman lapsia olla niin kiinnostuttu ehkä sitten menemään. Kun tää meidän asuinalue on oikein tämmönen lapsiparatiisi, niin tietysti kun googlettaa, että mitä voisi tehdä, niin sieltä tulee ekana niitä vaihtoehtoja, mitä voi tehdä lasten kanssa. Ah.
kattokaa. Tää auto on niinku jostain tulevaisuudesta. Siis mun mielestä toi ei oo ees kauhean hieno. Tai on niinku, toi on niinku todella hämmentävä. I'm not sure if I think, like, I don't know what to think of it. It's not ugly, but I don't know if it's cool either. Yeah. Or like, it's cool, but I don't know if it's like, I would want it cool. Yeah, it's weird. Me päätettiin nyt, että me lähdetään World Marketille ja Whole Foodsille, koska se on aina semmonen juttu, mitä on ihan kiva tehdä, jos ei tiedä, mitä tehdä. Joten sinne me ollaan nyt matkalla. Pysähdyttiin tankkaan tässä. Meidän piti jättää meidän Jeep muutamaksi päiväksi sinne, mistä me ostettiin se. Joten meillä on tällä hetkellä nyt tämmönen vuokra-auto käytössä, jos joku miettii, että miksi tausta näyttää taas eriltä. Mut joo, sellaista. Mitä mun piti sanoa myöskin tässä, on se, että mä tykkään tosi paljon country-musiikista, mutta se on tosi hauska, miten musta tuntuu, että nimenomaan siinä genressä tosi usein, jos kuuntelee vaikka radioa, soi ne samat biisit, mitkä on tyyliin soinut aina silloinkin, kun mä olin täällä vaihdossa yli joku 10 vuotta sitten ja näin, niin se on vaan hauska, miten edelleen ne samat biisit vaan soi ja soi ja soi. Ja mä siis kyllä tykkään niistä biiseistä, joten ei se silleen haittaa. Mutta se on vaan jännä, koska mun mielestä missään muussa genressä ei mun mielestä ole noin vahvasti sitä, että soitetaan niitä vanhoja biisejä edelleenkin silleen tosi paljon. Ostenkin on aina sanonut sitä, että se ei jaksa kuunnella countrya nykyään niin paljon, koska silloin kun se oli lapsi, niin soitettiin niitä samoja biisejä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, mitkä edelleenkin soi, niin se on kuullut ne biisit niin monta kertaa. Nyt lähdetään matkaan. Me tultiin nyt tänne World Marketiin ekona ja mä olin kokonaan unohtanut, että pääsiäinen on tulossa. Täällä on nyt kaikki pääsiäisjuttuja. Look how cute! Peeps. Hi, this is very cute. It's out for sale and not have prices on them. Okei, mun on pakko ostaa tää, koska tällainen suklaa oli ennen mun lempparisuklaata. Tai siis, ei ehkä lemppari, mut yhtä lemppareista. Ja mä en oo nähnyt tätä pitkään aikaan. Joten tää lähtee mun mukaan. Look what I found. Wow. I'm gonna buy it. Max. Maxu. Me tultiin nyt Whole Foodsin puolelle ja kattokaa mitä täältä löytyy. Nom. Äsken kotiin ja välipalana mä maistoin beigeliä ja sitten tätä tuorejuustoa, mitä mä löysin sieltä Whole Foodsista, tätä Oatlyn. Ja täytyy sanoa, että ei jatkoon. Mä ajattelin, että tää olisi vain tällainen kaurapohjainen tuorejuusto, mikä kuitenkin maistuisi edes semisamalta, miltä normaali tuorejuusto. Mutta tossa on todella vahva semmonen sivumaku, joka maistuu just tyyliin Oatlylta. Joten... Tervetuloa tämän vlogin tällaiseen mini-maisteluosioon. Eli me löydettiin tuolta World Marketissa ihan muutama juttu, mitä me haluttiin maistaa. En tiedä vaikuttaako niin hyvältä ne, mitä me halutaan maistaa. Mutta vaikutti kuitenkin tosi mielenkiintoiselta, joten sen takia me otettiin nää. Sun would you like to try first? You can start with the drink. If you want to explain what it is. Sparkling water made by Jelly Belly birthday cake. Smells like birthday cake. Ew. I don't like birthday cake flavor normally. I mean, the taste isn't bad. It doesn't taste like... Does it taste kind of like energy drink? A little.
super weird pasta birthday cake flavor, but at the same time it kind of just tastes like sparkling water. Strange. Yeah, I feel like there's like a very small hint of flavor, but it's like mostly sparkling water. What would you give as a rating? I'm not a huge fan of straight sparkling water, so I mean, I can even taste it on my breath, that's weird. But I mean, I would probably give it like a 7 out of 10. That's pretty alright. Okay. I think I would give... This is totally not your thing though. Yeah, so. It's not. Maybe 1 out of 10. Okay, 1 out of 10. Then we have these buttered popcorn jelly beans. So these, I guess, are just like candies? Yeah, jelly bean flavored as popcorn. This is how they look like. I think this would be weird because the experience of buttery popcorn is kind of like oily. It's meant to be like an oily taste, so we'll see. Oh, this smells like popcorn. Wow, it smells like you're in a movie theater. You know it's supposed to be butter popcorn. Why are you shook? Well, because it's not popcorn. I don't know how I feel about candy that is supposed to taste like popcorn. It smells strong. Wow. Well, the flavor, it's there, but it's not super strong. You're just This is good. This is 10 out of 10 for me. 10 out of 10? What the? It's not bad, but it's not good either, so maybe like 5 out of 10. It's really good, I'm surprised. Wow. Lastly, we have these. I guess you can say something, because I don't know what those are. So there's an anime called Naruto. If you know anything about this anime, it's a Choji approved bag, which is one of the characters that always eats potato chips. So this is supposed to be like what he eats flavor. Oh, I see, I see. So, but it's pink salted potato chips. I think I'm really tight. Oh. Okay, I don't want to open it and it fly everywhere, so. Tastes like potato chips. Smells like potato chips. Smells like it. Oh. Tastes like it too. Yeah, pretty good, but nothing special. Yeah. Basically, you just pay for the bag. Yeah, pretty much. Do you remember how much these costed? Oh, I have the receipt. $4. So, I guess it's not too bad for that bag. Although it's a tiny bag. 10 out of 10 for me. I'll give it like 7. Just because it's nothing special. Siinä oli kaikki herkut tällä erää, mitä me sieltä löydettiin. Ehkä ensi kerralla, kun mennään taas sinne, niin voidaan ostaa jotain uusia herkkuja, koska siellä oli kyllä paljon, mitä voisi maistella jollain tämmöisellä maisteluvideolla tai maisteluosiolla. Mä tein hyvän treenin, mutta toi treeni oli tyyliin kovin treeni, mitä mä oon nyt tehnyt sen jälkeen, kun mä olin kipeä. Mä tein sellaisen parin 10 minuutin Tabata-treeneen. Ja sit mä tein vielä vähän painoja tässä kotona, käyttäen meidän kotipainoja plus Elliltä mun painona. Ja nyt mun treenin jälkeinen rituaali, eli kivennäisvesi. Mä äsken riehuin koirien kanssa. Ja nyt ennen kuin mä käyn suihkussa, niin mä harjaan koirat. Ja varmaan kastelen meidän kasvit ja sitten ehkä teen jonkun pikaimuroinnin, koska tänään on sunnuntai ja me ollaan molemmat täällä kotona, niin on ihanaa, että on semmoinen niin kuin siisti koti. Niin teen semmoisen pikasiivouksen
nyt tähän väliin. We're gonna have a brassy session. Mama's gonna brass you and you're gonna feel good. Ei lähtenyt mitenkään ihan hirveästi korvaa. Viimeksi lähti paljon enemmän. Hän on aina sitä mieltä, että hänen pitää saada täältä pallo palkinnoksi tästä. Joten vaikka me justiinsa leikittiin tällä pallolla, niin saat sen. Next patient. Well, hello. How can I help you today? Jotain random roskaa lentää aina tuulen mukana meidän pihalle. Siisti. Ja mä oon käynyt suihkussa. Sitten mä tuossa vähän söin. Mä tein alkuviikosta taas pestopastaa, niin söin sitä. Siis toi on hauska, kun mulle käy todella usein tolleen, että kun mä spontaanisti päätän alkaa siivoamaan, niin se alkaa aina siitä, että mä oon sillä, että mä siivon ihan vähän vaan. Tai tein semmosen pikasiivouksen. Ja sitten muutama tunti myöhemmin mä huomaan, että mä oon siivonnut tänne kämpän lattiasta kattoon ja oon tuolla ulkonakin siivonnut ja pessyt pyykkiä ja niin kuin tehnyt kaikkea. Mutta monesti se menee just tolleen, että noi spontaanit siivoushetket on niitä parhaimpia, ainakin mulla. Siinä vaan tulee jotenkin semmonen flow, että sit haluukin yhtäkkiä tehdä enemmän ja enemmän ja enemmän ja enemmän. Musta tuntuu, että mulla on semmonen pakon, tai ei nyt ihan pakonomainen tarve, mutta vähän semmonen tarve aina pitää meidän koti tosi siistinä, tai ainakin silleen, että mä mahdollisimman usein siivoisin sen silleen perusteellisesti. Tietysti tätä kotia nyt on, niin kuin mä sanon, niin on vaikea pitää koko ajan silleen tip-top. Varmaan kaikkien koti on vaikea pitää koko ajan tip-top, eikä meidän koti oo aina tip-top, mutta mahdollisimman usein mä haluaisin, että se olisi silleen, koska mä muistan, että kun mä olin lapsi, niin mun vanhempien kodissa ja sitten myöskin Austinin vanhempien kodissa, niin aina kun oli vaikka viikonloppu tulossa, niin se koti oli just tosi siistiä, se siellä tuoksu semmoiselta siistiltä ja oli just kynttilöitä päällä ja mä aina rakastin sitä. Sitten tuli tosi semmoinen spessu fiilis. Ja musta tuntuu, että tänä aikana, kun on asunut niin kun itekseni ja näin, niin mulla on just semmonen tarve saada toi hyvä fiilis mahdollisimman usein. Että mahdollisimman usein just koti on siistiä ja on niitä kynttilöitä palamassa. Tai siis meillä on, niin kuin tiedätte, niin joka ilta kynttilöitä palamassa. Koska mä haluan, että joka ilta on edes vähän semmonen spessu. Että vaikka meidän koti ei olisi täysin kiiltävää näin, niin meillä on edes ne kynttilät. Mutta yksi juttu, mitä mä en tehnyt tänään, oli se, että mä en pessy meidän petivaatteita, vaikka olisi ehkä pitänyt. Mutta mä jätän sen huomiselle, koska mä en voi sietää niiden laittamista takaisin sänkyyn. Vaikka siis ei sekään ole sitten niin paha, kun siitä oikeasti laittaa ne. Mutta joo, kiva, tässä tuli tämmönen ihan hirveä loppuselitys tähän vlogiin. Mutta me aletaan täällä pikkuhiljaa katsomaan sarjaa.
ja nauttiin tästä sunnuntai-illasta meidän just taanomaiseen tapaan. Ja mä luulen, että tästä vlogista on tullut jo sen verran pitkä, että mä lopetan tän nyt tähän. Kiitos ihan sairaasti siitä, että oot ollut tässä meidän viikonlopussa mukana. Tää on ollut kyllä tosi mukava viikonloppu, mä sanoisin. Ja toivottavasti sullakin oli tosi mukava viikonloppu. Ja oot saanut rentouduttua tai viettää sitä sellaisella tavalla, millä ootkin sitten tykännyt viettää. Mä käyn kohta myöskin kaivaan sen suklaan tuolta kaapista. Kiitos kun olet tässä ollut tässä blogissa mukana. Ja laita sille peukku ylös, jos sä viihdyit sen parissa. Ja mitäs muuta? Tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut sitä kanavaa ja katselet näitä mun vlogeja. Niin olisi kiva, jos liittyisit myöskin mun tilaajien joukkoon. Ja kiitos kaikille teille, jotka olette jo tilanneet mun kanavan. Kivaa päivää, tai aamua, tai iltaa, mikä sulla siellä onkaan meneillään. Ja me nähdään sitten seuraavan vlogin parissa. Siihen asti, moikka!